Iltaa, iltaa kaikille. Täällä ollaan suihkuroikkaana. Suihkuroikkaana täällä ollaan. Ja maanantai on mennyt mukavasti ja semmoista. Ja kiitos kahvista. Kiitos vaan kahvista, kun sain kahvin tänään. Niin kiitos kahvista. Ja, tai kahdestakin kahvista. Oikein iso kiitos. Ja sellaista. Ja tuossa vähän ennen suihkua, niin kyllä tuli otettua tulista naamariin, että lähtee. Habanero sipsejä, niin ettei pörähdä mahassa sitten, niin näitä tuli maisteltua jonkun verran. Ja sitten on syönyt näitäkin sitten. Näitä. Hot sipsi tai Pringlesiä vaan. Ja sellaista ja nyt mun pitää tehdä reklamaatio huomenna. Kun mä en tiedä mistä miten Kela pystyy laittamaan mulle yhtäkkiä, että se on heti maksaa 200 €. Niin mä laitan reklamaatio sinne, että mistä syystä ne syyttää meikäläistä. Mutta ei siitä sen enempää. Mut joo. Tää on ihan kohtuullisen hyviä snackseja. Ja tällä se tästä hipsitään kohta nukkumaan ja katsellaan sitten miten toi tiistai tuo tullessaan. Ai niin. Tiistaihan meillä on sitten jo. Tiistaihan meillä sitten onkin jo. On sitten jo. Marraskuu läpi repaleisen kaipuun koli kivisee. Marraskuu. Ja marraskuun eläimenä meillä on huomenna hirvi. Se on iso hirvi. Oletteko te nähnyt hirvi? Esi-isiemme kivikaudella mahtavat tuhansia vuosia ennen ajan laskua kallioihin hirven kuva. Kalevalan lemminkäisen hirven hiihto elää yhä perinteessämme. Hirvi on harvin arvostettu saalis ja hirvi on hyötynyt metsästys laidunmeista ja on saalisnisäkkäistä arvokkain riistaeläimemme. Hirvi. Ja se on marraskuu. Eikö se niinku laulussakin lauletakin marraskuu repaleisen? Mä en rupea laulassa enempää, mutta marraskuuta lauletaan yhdessä laulussa, mutta ei siitä sen enempää, ettei tunnisteta mitä mä lauleskelen täällä, niin ettei tuu sanomista, että sä lauloit sitä biisiä, et ois saanut. Nyt rankaistaan siitä, kun lauloit biisiä. Ei saa laulaa, jos tupe on niin herkkä. YouTubessa on niin herkkä, jos mä vähänkin laulan tiettyä sävelmää ja se tunnistetaan, niin sitten tulee sanomista, että mä oon laulannut sitä. Sitten äkkiä videot alas. Ja sitten heti äkkiä videot alas, ettei tuu sanomista. Jos vähänkin hyräilee, ei saa yhtään hyräillä mitään tunnistettavasti kappaleita, vaan pitää itse muuntaa se biisin sana tai sitten kääntää. Se, jos mä oon yrittänyt, jos mä sen puheeni voisin kääntää väärinpäin, mä sanon sen väärinpäin, niin sitä ei tunnisteta sitten, mikä se on, jos sen kääntää sen puheen väärinpäin. Mut joo, ei tässä mitään sen kummempaa, niin hetken koneella ja sitten hetken päästä päätä tyynyy ja katselee, mitä se nukkuvartti tuo tullessaan. Viime yö oli aika ihmeellinen uni, siinä oli vähän jotain jääkiekkojuttuja. Oli sellaista, että mä sain mailan, sit mulla oli moken mailakin. Mulla oli 2 mailaa plus moken maila ja se oli semmosia letkumailoja. Ja sitten kun mä sain kiekon tai tämmösen, niin mä verin aika pitkältä, melkein siniviivo, ei nyt ihan siniviivolta, aika pitkältä mä verin kiekon.
Ja meni maaliin, maaliin, ja sit juhlittiin, että meikäläinen teki maalin. Ja sitten kun jaettiin taas joukkueita, niin munkin piti päästä yhteen joukkueeseen, mutta sitten mä kuljin siinä sen yhden matkassa ja ihmettelin, että missä mun, miksi mä saan loistimia. Näin. Ja ennen kuin mä heräsin, niin mä olin pääsemässä joukkueeseen. Näin. Ne oli ihan innoissaan, ne, kun ne otti mut joukkueeseen, niin ne oli ihan innoissaan. Mut sit mä heräsin, tai kello soi. Näin. Eli semmonen tapaus. Mut ei tässä mitään sen kummemmin, mutta kaikki on 5/5 ja... Tästä sitten eteenpäin, oikein yötä kaikille, oikein mukavat yöt kaikille. Se olisi sitten marraskuu.